Villa no perfect. Niin siis joku rohti rekords. Oh yeah. Hei. Ane ja Sone paapiinit, Dyö, Stepa Pyssykylästä, Dima Paltamosta. Ja meillä on dränkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaiskanoja ja maalaisnautoja. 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 Tänne tullu jäähäksi, minnekään on kiire. Räppi on laid back ja siinä on viileä viive. Sehän ei jää siihen, ajat loppuun asti. Katsotaan miten tää show päättyy ehdottomasti. Pusket vaan omana itteenä, terveenä ja kippeenä. Jos en ne dikkaa, niin entä sittenhän? Ketä kiinnostaa? Ei yhtään ketään. Välität muitten mielipiteistä ja mennään mettään.